tekee oikeita asioita jäällä oikeaan aikaan. Kyllä sitä on aina yritetty näyttää ne närhemunat. Haluaisin, että mut muistetaan tällä kaudella ainakin jostain muutamasta sellaisesta erityisen hienosta yksilösuorituksesta. Teen mitä vaan, kumppaan rautaa juosten kierrän vaan. Jos niin mä saan sinut innostumaan, teen sulle sen pienen tempun vanhanaikaisen. Oon pelimies, kova toinen tahto koskettaa. Voin sen tunnistaa, saanpa ehdottaa. Ilta kanssani tulen viesin kahville ja nakkikioskille jatkoille. Siitä taksiin ja saatille. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Na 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 na. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Vain yksi jää silloin iskemään. Tahdon koskettaa, voin sen tunnustaa. Saanko ehdottaa? Ilta kanssani tulen viesin kahville ja nakkikioskille jatkoille. Siitä taksiin ja saatille. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Na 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 na. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Tänä iltana olen voittaja. Liha on vahvaa, kun liha on heikkoa. Rintani hakkaa, kun rummun soittaja. Mut tänä iltana olen voittaja. Tänä iltana aion toimia. Näyttää sisäisen elämäni voimia. Ihana hirvet ja ihana leijonat. Tänä iltana juhli voittaja. Koskettaa, voin sen tunnustaa, saanko ehdottaa? Ilta kanssani tulen viesin kahville ja nakkikioskille jatkoille. Siitä taksiin ja saatille. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Na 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 na. Tänä iltana ei tuu pakkeja.